Hyvää huomenta, Pasi. Huomenta, huomenta. Onnea 50V, Pasi. No kiitos, kiitos. Minne matka? Ajattelin tuonne Ajatusten saarelle Soudella. Mikä se veneen nimi? Tämän nimi on Optimist. Niin kuin sinäkin. No jos se nyt tämä vene olisi välillä, jos minä vaikka olisin realisti. No niin, hyvää matkaa. Kiitos! Terveisiä kaikille! Tänne mennään! Älä mene sitä pojua päin. Joo! On vähän navigointi vielä hakusessa. Ja perä on aika pystyssä. Tuutko illaksi takaisin? Ei kuule enää! Kyllä se tulee illaksi takaisin.